Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukavaa nähdä teitä taas siellä ja tervehdys myös niille, jotka tätä podcastin muodossa kuuntelevat. Game Expo on nyt koettu, se oli viime viikon loppuna, kuten parissa videossa siitä jo kerroinkin, että siellä tulen kyllä käymään. Ja niin tein viime lauantaina. Itse tapahtumasta voin avautua sen verran, että no en viime vuonna käynyt, mutta se tapahtuma sai kovasti mutaa niskaansa, niin en pysty suoranaisesti vertaamaan sitä sitten viime vuotiseen, mutta tämän vuotisesta Game Exposta voin sanoa jotain sentään. Ja mä sanoin, että niin ei se ollut pettymys, se oli oikeastaan sitä, mitä mä odotin tältä vuodelta tai mitä mä odotin näkeväni siellä. Nintendo dominoi koko pelialuetta. Heillä oli isoin nurkka, näyttävin asetelma ja eniten pelattavaa tarjottavana janoiselle messukansalle. Totta kai uutuutena siellä oli Super Smash Bros., mikä lisänimi olikaan, testattavista ja pääsin jopa kaksi matsia sillä pelaamaan ja otin turpiin komeasti siinä pelissä. Rehellisiä kun ollaan, kuten on tapana näissä videoissa olla, niin en tuon lyhyen pelisession aikana pysty sanomaan, että miten se olisi eronnut vaikkapa Wii Uun Smash Bros. Pelistä millään tavalla, mutta eihän siinä nyt ollut niin kuin edes, tässä oli vaan tämä flydouse-meininki, että jos et ole pelannut edellisiä pelejä niin paljon, että pystyt tunnistamaan, että oliko kyseinen kenttä niissä ollenkaan pelattavissa, niin tuskin kukaan muukaan siinä mitään hirveästi eroja pystyy sanomaan, että miten se pelasi mukaan eri tavalla tai näyttikö se edes erilaiselta kuin edellisellä konsolilla. Pelihän ilmestyy joulukuun alkuun muistaakseni ja silloin vasta pääsee kunnolla katsomaan, että mitä se meininki on, kun pääsee siihen story moodiin mukaan ja katsoo, että minkälainen se on, koska musta tuntuu, että niin toivon, että se pystyisi opettamaan mua pelaamaan sitä peliä jälleen kerran, koska nyt kun menin sitä pelaamaan, niin en mä edes muistanut, mikä oli hyppynappi. Että niin jouduin kysymään sitten siitä pelikaverilta, niin että niin millä se helkkarilla tässä nyt edes hypätään, tai ei muistanut ollenkaan sitä. Mutta joo, hauska oli siis niin Game Exponoin niin kokemuksena. Ihmettelen kyllä, ja en vieläkään tiedä, että miten siellä voisi useamman tunnin viettää aikaa, että itse menin sinne joskus kahden jälkeen ja lähdin viiden jälkeen kenties veke, ja mä olin jo kyllä aiemminkin ollut valmis lähtemään sieltä pois. Suuri kiitos niille katselijoille ja kuuntelijoille, jotka kävivät sanomassa lämpimän sanan mulle ja antamassa halauksenkin. Mä en totta kai odottanut, että niin kävisi, mutta kun odotukset ylittyy, niin olo oli aika ylivertainen silleen, ja sai odottamaan ensi vuotta myöskin. Totuus kuitenkin jälleen kerran esitetään tässä asiassa, ja siellähän totta kai oli messualueella, oli myös olutteltta, jossa mä kävin kaksi kertaa, eli kävin nauttimassa 8 euron hintaisia Laitilan kukkopanimon oluita, ja eka meni ihan janoon, ja tokan kävin ryhtymässä nopeeseen tahtiin, niin sen jälkeen mä olinkin vähän skutassa niin sanotusti, koska mulla on erittäin huono alkoholin sietokyky, ja kävi niin, että eräs katsoja tuli sitten pysäytti mut siinä käytävällä, ja mulla tuli semmoinen niin kuin ihan totaalinen, veti ihan mustaa, että mä olin kai niin kuin väsähtämässä, ja sitten kun rupesi mulle puhumaan, niin mulla tuli sellainen hetken aikaa, että minkä ihmeen takia tämä kyseinen ihminen juttelee mulle. Sitten pienen hetken jälkeen mä sanoin silleen, että ai niin, se on varmaan katsonut mun videoita. Ja se oli sellainen aika huvittava episodi tässä käytävällä ollessa. Toivottavasti en näyttänyt hämmentyneeltä sitten, mutta oli kyllä aivan niin kuin sellainen ulkopuolinen olo siinä keskustelussa hetken, kunnes sen sain kiinni, että mikä tässä tilanne on menossa tällä hetkellä. Se on tosiasia, että niin ihmiset tykkää muistuttaa gamer-ajoista erittäin paljon, ja se on mielenkiintoinen, että niin se 3 vuotta sitten kuopattu peli, johon mä edelleen jaksaa puhututtaa joitain katsojia, joten kai se on ollut sitten mukava viihdettä katsojillekin, ja sehän oli tarkoitus, kun sitä ohjelmaa kuvattiin verkkotelevisioon. Sen verran sitten vielä Game Expo itse tapahtumasta puhutaan, niin vaikka niin kun se oli kiitettävän kokoinen se pelialue,
niin olihan siellä paljon enemmän sellaista kamaa, mikä mua ei kiinnostanut yhtään kuin se, mikä mua oikeasti kiinnosti. Ja jotenkin se oli silleen siroteltu, itse nämä pelipaikat, että niin mä vasta sitten niin kuin lähtiessä pois, justiin niin kuin toi kontrollerin porukka vinkkasi, niin kuin, että me näytetään, missä se Ubisoft-piste on. Mä olin kävelyssä kuitenkin jonkin verran, että mä en ole kertaakaan törmännyt Ubisoftin telttaan. Ja siellä olisi ollut pelattavana se uusi Trials-peli, jota mä en ole päässyt vielä testaamaan, mutta niin en päässyt sitäkään testaamaan, onko se oli varattu se konsoli siinä vaiheessa. Ja sitten tietysti Xbox oli jotenkin siellä nurkan takana, niillä oli jonkin verran pelipisteitä, ilmeisesti enemmän kuin PlayStationilla tänä vuonna. Ja PlayStation oli tosi mitättömällä panostuksella tällä kertaa liikkeellä kyseisessä tapahtumassa. Eipä heillä varmaan ollut mitään ihmeellistä näytettävää, vaikka siellä Spyro jossain yhteydessä pyörikin. Mutta että suurimmat tämän vuoden yksinoikeuspelit on varmaan jo julkaistu, joten ehkä se on sitten kivempaa säästää markkinointibudjettia ensi vuoteen kuin lähteä kasaamaan kallista messusettiä tällaiseen tapahtumaan. Joo, meneekö ensi vuonna? Kyllä varmaan menen ensi vuonna. Se järjestetään hieman myöhemmin marraskuussa. Ensi vuonna se oli 14-16 tai jotain sellaista. Marraskuun puoleen väliin menee ensi vuodelle. Ja kyllä varmaan taas sen lauantai-päivän buukkaa niistä tapahtumapäivistä, että menen siellä käymään. Joten jos haluatte tulla kokemaan, miltä 40 miehen lämmin hali tuntuu, niin merkkaatkaa sekin teidän kalenteriinne. Vielä kerran oikeasti kiitos niille, jotka jopa ylisanoja käyttivät, kun minut tapasi. Ne edelleen tuntuu huvittavalta, mutta samaan aikaan myös siltä, että kai tässä jotain tehdään oikein, kun kerran tuollaisia sanoja ihmiset päästää suusta. Ennen kuin mennään pelikuulumisiin, niin kerrotaan yhden saagan loppumisesta. Tämä kuukauden kestänyt kissahiiri-poliisirosvo-leikki tuli päätökseen viime viikon lopulla. Ja se tapahtui, ja sen jälkeen mulla oli hyvin ristiriitaiset fiilikset, ja tietenkin tarkoitan tällä mahtavaa matkaa, jonka koen Amazonin ja minun nopeuskilpailussa, kun olin ilmoittanut heille, että olen kiinnostunut tietämään, milloin Fallout 76 Power Armor Edition tulee jälleen heidän valikoimiinsa, niin he siitä minua muistuttivat sähköpostitse. Näitä sähköposteja ehti tulla lukuisia, kymmeniä, ennen kuin kävi sitten niin, että sain nappaistua itselleni tämän tulevan juhlajulkaisun kyseisestä odotetusta nimikkeestä. Yleensä nämä yritykset aina meni silleen, että niin, joko se olisi tullut se ilmoitus, että hei, nyt sitä on saatavilla, että Power Armor Editionia, että oli just niin, että mä olin menossa nukkumaan, tai sitten jotenkin mulla vaan oli, että niin, pari kertaa oli vaan huonoa tuuria suoranaisesti, että näin just niin sillä sekunnilla, kun se ilmoitus tuli, mutta niin näki joku muukin, ja hän kerkisi käydä nappaamassa justiin sen yhden tai ne muutamat, mitä sinne laitettiin saataviksi. Eli nämä määrät, mitä tässä on myyty Amazonin Saksan kaupassa, ne on oikeasti ihan pieniä määriä, että niitä pikkuhiljaa ropissut sinne saataville, ja heti kun niistä tuli ilmoitus, että nyt se on saatavilla, niin jengi kävi saman tien nappaamassa ne sieltä pois. Mä en tiedä, mikä siinä hetkessä sitten oli. Mä kävin aiemmin jo laittamassa totta kai enabloimassa tämän one-click purchasein, eli käytännössä painat vain yhtä nappia, niin sun lähtee tilaus sitten Amazonin tietokantoihin. Se piti käydä enabloimassa, että oli edes pieni mahdollisuus päästä ostoksille näiden sähköposti-ilmoitusten kautta. Ja kun se tapahtui sitten, oli siis paria kertaa aiemmin käynyt niin, että mä olin päässyt jo siihen, että mä saan laitettua sen tuotteen ostokoriin, mutta siinä välissä se oli taas loppunut. Mutta nyt kävi niin, että niin menin kauppasivulle ja sain painattua sitä One Click Purchase-nappia, ja sitten se ilmoitti, että niin, no niin, sä oot tilannut Fallout 76 Power Armor Editionin itsellesi. Ja mulla oli ensimmäinen reaktio sellainen, vittu jäs, nyt se tapahtui. 3 sekuntia myöhemmin mulla tuli sellainen, oh god, what have I done, fiilis. Ja mä olin silleen oikeasti, että niin mitä helvettiä menin tekemään. Tajutko sä yhtään vitun pelle, mitä sä nyt oot mennyt tekemään? Se oli ihan niin tunteiden sekasinfonia, mikä mulle iski siinä sen ostotapahtuman jälkeen. Että niin mä olin puolisen tuntia, tunnin vähän pihalle, että pitäisikö mennä perumaan tämä. Tämä on kuitenkin aika iso raha, mitä mä maksan tästä tuotteesta. Mutta
järkeilemällä mä sain itseni puhuttua, että niin, kyllä mä sen haluan. Koska mä olen sanonut sen alkuperäisessä alun perinkin, että mä haluan sen Collector's Editionin Fallout-pelistä. Se on mulla Fallout 3, se on mulla Fallout New Vegasista, se on mulla Fallout 4. Ja nyt Power Armor Edition kolahtaa postiin lähiaikoina. Ja tässä vaiheessa mä sille, että niin, se on hyvä juttu. Hinta, minkä mä maksoin Power Armor Editionista, on varmaan myös se, että minkä takia mä oon ihan tyytyväinen, että mä sen pidän kyllä sen tiloksen sisässä. Että halvimmillaan tätä kyseistä Power Armor Editionia oli nähnyt Gigantissa noin 249 euron hintaan. Mutta mä kieltäydyn laittamasta sitä tilaukseen. Mun mielestä se on sittemmin loppunut jopa Gigantin valikoimissa tämä kyseinen paketti, että mä enää ole löytänyt sitä sieltä. Ja muualla sitten, jos menee katsomaan näitä hintoja, niin suurin osa kauppaa ei oota, ei tuuta, mutta että niin justiin, oliko se Markus taisi mulle just niin sanoa, että joku VPD vai puolen kun pelit myy sitä 329 hinnalla, ja jos menee etsimään niin kuin vaikka Amazonista, niin sitä näkee vain yli 400 euron hintaan, mutta Saksan Amazonista mä sain sen tilattua, heidän hintasivulla oli 199,99 €, mutta kun siihen laitetaan Suomen ALV:t päälle, niin loppuhinnaksi jäi 208,39 €. Eli onhan se kallis. Onhan sillä hintaa. Onhan sillä paljon hintaa. Mutta kun vertaa, miten paljon se olisi voinut olla enemmän, niin pitää olla tyytyväinen, että ihan hyvän löydön teki tässä tapauksessa. Just niin kuin järkeilee sillä, että niin jos nyt käy niin, että oikeasti rupeaa kaduttaa tosi paljon, niin tällä hinnalla jos myisin sitten vaikka sen vaan sen Power Armor osan pois tästä, niin mulla jäisi ehkä sen fyysisen pelin hinta niin kuin miinusta, ja se on ihan hyväksyttävä tämmöinen setti sitten itselleni, mutta kaikki selviää piakkoin, kun tämä peli julkaistaan. Mä itse asiassa olin saanut päähän, että Fallout 76 ilmestyy 26. päivä marraskuuta, mutta tämä osoitettiin minulle, että niin sä varmaan sen takia mietit näin, koska Red Dead Redemption ilmestyy 26. päivä lokakuuta, ja se pervain pitää paikkaansa. Mä olin tosi yllättynyt tänään, että se tuleekin näin pian. Jo ensi viikolla ilmestyy Fallout 76, ja mä oon siitä innoissani. Minkä takia mä oon sitä innoissani? No sen mä kerron, kun me mennään pelikuulumisiin. Pelikuulumisissa siis Fallout 76 asiaa. Fallout 76 beta on ollut käynnissä viime viikolla, ja nyt on tullut jopa lisää pari päivää, että pääsee pelaamaan sitä vielä tiistaina ja torstaina, jos on beta-koodi. Mä pääsin pelaamaan kyseistä peliä ensimmäisen kerran viime viikonloppuna lauantaina, ja ensi hetket sen pelin parissa oli hankalat, koska Fallout-pelisarjan ensihetket on mulle oikeasti todella, todella tärkeitä. Ne määrittelee sen pelin mulle. Se miten se tarina lähtee, miten se rakennetaan ja miten maailma sulle esittäytyy, kun sä poistut Vaultista, niin se merkkaa tosi paljon mulle, joten mä lähdin pelaamaan tätä betaa silleen, että no voi nyt jumalauta, että tässä mä periaatteessa spoilaan itseltäni nyt sen hienon hetken, että miten tämä peli alkaa, joten mä pelasin sitä lauantaina vähän silleen niin kuin kattelin, en ihan suoraan televisiota päin ja nopeasti vaan skippailin eteenpäin, että mulle jäi siis joku impakti, kun mä rupean pelaamaan sitä peliä oikeasti, kun se ilmestyy. Se ensi, ja myös pitää sanoa se, että niin myös lauantaina, koska mä olin ollut siellä Game Expoilla ja juonut siellä jo 2 olutta, mä tulin kotiin, perheen kanssa syötiin, käytin saunassa ja sitten illalla korkkasin vielä tuplaipan. Ja valitettavasti otin sen jälkeen vielä 1 tupla-ipan, joka oli ihan liikaa mulle, joten mulla ei ollut myöskään keskittymiskyky ihan parhaimmillaan. En siis missään ördäyskännissä ollut, mutta oli vaan semmoinen olo, että, niin, että nyt en mä tässä mielentilassa pysty keskittyä kuin tähän peliin, mutta jonkun tunnin sitten siinä stepastelin tuolla Apalakkian vuoristoissa ja katselin meininkiä. Mutta sunnuntaina sitten oli se parempi päivä lähteä pelaamaan uudestaan. Oli pöytä puhdistettu ja pääsin kunnolla sitten testaamaan Fallout 76 betaa. Ja totta kai tätä peliä pitää lähteä pelaamaan eri tavalla kuin normaalia Fallout-peliä. Ja kyllä se on pelottanut itseäni, että millä tavalla se pystyy aukenemaan, kun on kuitenkin yksin peleihin vahvasti nojaava mieshenkilö. Ja tämmöinen monin peli vaan ajatuksena puistattaa. Ja toki kyllähän
niitä toisia hahmoja tässä betan aikana oli siellä ruudulla. Ja ne tuntui oudolta, mutta ainakin tässä betan aikana kävi hyvin selväksi, että mä en ollut ainoa, joka oli vähän eksynyt tämän systeemin kanssa, kun siellä samoiltiin. Eli kun mä tapasin jotain tyyppejä, aluksi mä olin sille hyvin skeptinen, mä olin sille, että mä olen aivan varma, että tämä joku botti, että ei voi olla oikea pelaaja. Että tämä on vaan sen takia tässä, että niin esittelisi mulle jotain taitoja, että voisin pyytää se vaikka tiimiin ja niin poispäin. Ilmeisesti se oli kuitenkin oikea pelaaja. Mutta niin kuin yhtä reaktio lukunottamaan kaikki on sellaisia, niin kuin, että pysähdytään, vilkutetaan toisella, jos pystyy tekemään näitä nopeita tervehdyksiä kyseisessä pelissä, ja sitten jatketaan matkaa. Kumpikaan ei kysynyt toista, että lähde mun mukaan, vaan oli vaan sellainen, että niin, okei, sä oot oikea pelaaja, ja jatkettiin matkaa. Se tosiaan niin kuin, aika nopeasti eteni tämä pelaaminen siinä tässä betassa, ihan niin kuin seuraamalla näitä story missioneita, mutta sitten kun mä olin pari niitä tehnyt, mä päätin, että ne lähdenkin sitten vähän samoilemaan ja katsomaan maisemia, ja silloinhan se peli aukeni vasta kunnolla itselle. Ja mikä se on parasta ollut Fallout-peleissä itselle, on se samoilu, on se löytäminen ja tutkiminen, ja sitähän tämä peli tarjoaa. Siinä on iso kartta tutkittavana, ja se kyllä niin kuin ruokkii sitä Fallout-fiilistä erittäin hyvin ainakin omalla kohdalla. Craftaaminen oli hauskaa, ja nämä sitten just opiskella näitä uusia tapoja pelata, se oli ihan jees. Tuossa kun löytyy esimerkiksi niitä patjoja, joilla voi nukkua, niin eihän tämä nukkuminen kuitenkaan ole samanlaista mitä normaalissa peleissä, vaan tässä sä vaan katsot haavoittuvaisena, kun sun ukko köllii patjalla, ja periaatteessa sut voi kuka tahansa yllättää, kun sä oot siinä. Ja sitten siinä on myös se, että niin sä et halua kuitenkaan liian kauan nukkua patjalla, koska ne on vanhoja ja likaisia, ja jos sä köllit niin liian pitkään, sä voit saada taudin. Ja mulle kävi niin, että mä sain jonkun syyhyn itselleni, kun siinä liian kauan sitten keräsin helttiä makoillessa patjalla keskellä ydinlaskeuman jälkeistä vuoristoa. Tosi mukava fiilis on ollut sitä peliä pelatessa. Ja eilen kun sitten beta päättyi, se päättyi mulla pelaamiseen tuntemattoman henkilön kanssa. Eli mä menin yhdelle junkyardille, ja siellä oli sellainen kartalla sellaisia eventtejä käynnissä, että täällä alkaa tämmöinen ja tämmöinen hetken kuluttua. Ja mä menin sinne, ja mä sitten yhden tuntemattoman tyypin kanssa menin sinne junkyardille, ja sieltä rupesi tulla sitten aallottain näitä mole-rättejä, ja piti puolustaa sitä junkyardia. Ja me yhdessä hoidettiin se homma, ja sitten kun se oli niin kuin tehty, niin mä näytin sille vaan niinku, hyvä meininki, mä ostan peukkua. Ja se näytti mulle sille sydäntä, koska senkin voi näyttää tässä kyseisessä pelissä sun kanssa pelaajalle. Ja sit tuli helvetin hyvä fiilis. Se oli silleen, että niin hei, me molemmat tehtiin yhteistyötä yhteisen päämäärän eteen. Ja se toimi, ja se tuntui tosi kivalta. Nyt kun näitä beta-testejä on tulossa vielä pari, huomenna on yksi ja sitten torstaina on toinen. Mä toivoisin, meillä oli tarkoitus sunnuntaina, oli vähän puhetta Markuksen kontrollerin Markuksen kanssa, että me mentäisiin testaamaan yhdessä tätä peliä. Mä toivoisin, mutta se ei toteutunut, niin toivoisin, että me saataisiin sovittua joku yhteinen aika tuossa tiistaina tai torstaina, että päästäisiin katsoa, minkälaista pelaaminen on jopa ihan niin kuin jutellen. Että se voisi olla miellyttävä kokemus ja peliä avautuisi varmasti ihan eri tavalla, jos niin pääsisi tekemään. Mutta pelkästään jo tämän kokeilun perusteella mulle tuli tosi paska fiilis siitä, että mä joudun lopettamaan pelaamisen ja joudun odottamaan, että se peli ilmestyy, koska mulla oli aidosti hauskaa. Graafisesti ulkotiloissa värit on aivan huikeat. Siellä on syysmäisiä värejä tosi paljon siellä. Sieltä löytyy oranssia, keltaista, punaista, jopa sinistä löytyy. Että siellä on niin kuin ulkoilmat oli kuvattu tai näytetty, tai tehty siihen peliin todella hyvin, ja mä olin tosi vaikuttunut, ja ennen kaikkea yllättynyt, koska mä olin lukenut tosi paljon, että tämähän näyttää huonommalta kuin Fallout 4, ja mä olisin, että mitä vittua te olette mennyt pelaamaan, että tämä näyttää paljon paremmalta kuin Fallout 4. Ja toki siellä on, mä en sisätiloissa juurikaan ollut, justiin Tontsa laittoi mulle jostain Discordissa, että pätkää, että no katoppa tätä, ja kyllähän se näytti sisätiloissa aika helvetin kamalalta, mutta ainakin ulkoilmassa kun vaelteli, niin pystyi oikeasti katsoa kauniita maisemia, ja mä otin pari kuvakaappaustakin siitä, mutta joka mä harvoin teen, mutta siis
mä olin ihan tosi tyytyväinen, että mä olin täysin riittävä ja sopii oikein hyvin niin kuin, tähän peliin ja en valittaisi niistä. Teknisesti just esimerkiksi siinä kohtauksessa muuten toimi aika hyvin, mutta just siinä sitten kun piti tapella niitä Wave of Mole Rats vastaan, niin kyllähän se frame rate silloin droppasi tosi pahasti ja Mole Ratit hävisi ruudulta yhtäkkiä hyppäsi toiseen paikkaan, että siinä oli selkeitä ongelmia ruudun päivityksen kanssa, mutta tämä on vika, joka todennäköisesti ei tule korjatuksi, kun itse valmis peli julkaistaan, mutta ehkä se toimii vähän paremmin kuin 14. marraskuuta Fallout 76 ilmestyy kauppojen hyllyille. Eli aika yllättävää, että mä tykästyin tähän peliin. Sitten vielä puhutaan hetken aikaa Radaristä, eli Red Dead Redemption 2, koska se on edelleen peli, joka on ollut kuitenkin pelattavana myös mulla. Ja mun mielestä se on nytten selkeää tässä vaiheessa. Mä en toki hirveän pitkiä pelisessä ole kerennyt pitämään sen pelin kanssa, mutta kyllä jonkinnäköinen wow-elämys olisi pitänyt tulla jo tässä vaiheessa peliä kohtaan. Niin pystyn mun mielestä sanomaan tässä vaiheessa, että niin on aika selvää, että mä en tykkää Red Dead Redemption 2 niin paljon kuin monet muut. Ja tätä yritettiin tänään järkellä työkollegan kanssa, että mistä tämä johtuu, ja se varmaan just menee siihen, että mä aiemminkin sanoin videolla, että mä kerroin vähän, että mä en hirveästi dikkaa Rockstarin peleistä, niin musta se kaatuu siihen nimenomaan. Että se on kuitenkin loppupeleistä, tämä on Rockstarin peli, ja niitä pelataan tietyllä tavalla, ja niissä on sama kaava sisimmiltään. Toki Red Dead Redemption 2 tekee asioita paljon paremmin kuin heidän aikaisemmat pelit, ja just se, että niin kyllä mä siellä ratsastan vaan siellä preerialla, missä lie, ja katselen maisemia ja katson, että tuolla joessa on karhu, että onpas siistiä. Että kyllä se niin on niin oikeasti elävä ja hengittävä alue, missä siellä mennään. Mutta mä en vaan saa siitä hirveästi irti. Mä en saa siitä nautintoa, että mä jotain velkoja menen perimään ja hakkaan jonkun onnettomaan ulkomaalaisen henkihieveriin. Se ei ole mun mielestä hauskaa. Tehtävät ei ollut mun mielestä tyylisiä. Ne oli ihan hyvin rakennettu. Että päästori missionit on ollut ihan kivoja. Mutta niistäkään ei tullut sellainen juhlava fiilis, että tämä on mahtava peli ja että tämä on goty ehdottomasti. Mä en, se on mun mielestä hyvä peli. Ei siis mitään vikaa. Siis en tietenkään sano, että se peli on huono millään tavalla. Mutta ei se myöskään ole semmoinen peli mulle, että niin tämä on ehdottomasti 10/10. Ei ollenkaan. Siinä on paljon hyvää, mutta niin monet asiat mulle on vaan yhden tekeviä siinä pelissä, jotka ei mua saa yhtään millään tavalla innostumaan siitä. Mutta onhan se fakta, että Rockstar on tehnyt pelin, joka aidosti tuntuu ensimmäistä kertaa open world -peliltä, jossa on saumattomasti tuotu monia elävän maailman kohtaamisia hienosti peliin, niin että katsoja ja pelaaja luulee, että niin näin on aina tehty asiat. Tai jotain vastaavaa, mutta se ei niin heläytä niin paljon mua. Kiva pelata pieniä hetkiä, mutta loppupeleissä Red Dead Redemption 2 on vaan semmoinen peli, niin kuin, että no, tää on jälleen kerran yksi Rockstarin peli, josta mä en saa paljon irti. Sitten mennään vielä videon pääaiheeseen, ja tällä kertaa se koskee pelien musiikkia jälleen kerran, mutta minkä pelin tai minkä pelisarjan? No se koskee Fallout-pelisarjan musiikkia. Fallout, ja puhutaan vääräuskoisena siis Fallout 3, New Vegasista, Fallout 4 ja Fallout 76, ja niiden radiot soittaa erittäin hyvää musiikkia, joka toimii ja täydentää maailmaa oikealla hetkellä oikealla tavalla. Sieltä löytyy paatosta, mutta sieltä löytyy myös iloisia ajan hengen mukaisia lauluja, jotka riemastuttaa ja kummastuttaa pientä kulkijaa. Mä tämän videon aiheen keksin pelatessa just niin Fallout 76 betaa, ja sen jälkeen, kun radiossa pärähti soimaan jotain, niin mä olin sille aivan fiiliksissä, ja sen mukaan ajattelin, että niin mitkäköhän olisi mun top 5 oikeat kappaleet, jotka on esiintynyt Fallout-peleissä. Eli tähän mä en otan mukaan siis sitten sitä Inon suurin teemaa, vaikka se onkin kaikkein paras aloitusteema, mitä ikinä meillä videopelillä on ollut, vaan ihan näitä oikeiden esittäjien lisensoituja kappaleita, mitkä pyörii siellä radioissa. Ja
tämän listan kokoaminen oli yllättävän vaikeaa. Mä luulin, että mä olisin voinut sitten samantien poimia ne top 5 pelejä, top 5 biisit, mutta että niin, se on yllättävän kuitenkin laaja se kirjasto, mitä näitä kappaleita on ollut. Ja no, mitä päästä enempää selittämään. Tässä on mun top 5 kappaleet Fallout-peleistä. Mä loppupeleissä päädyin siihen, että mitä mä valitsin nämä kappaleet listalla, että niin, miten hyvä se kappale on ja miten hyvin se sopii kyseiseen peliin. Ja näiden pohjalta mä rupesin muokkaa tätä listaa. Sijalla 5. Tää kappale nousi tälle listalle trailerin ja sen pelihetken kanssa, kun se lähti soimaan mulla. Ja tää on nimenomaan se uusi biisi, mikä esitteli meille uuden Falloutin. Eli tää biisi on Take Me Home, Country Roads. Sekin kuin sen kappaleista pelissä en tiedä, mutta se on Fallout 76. Se biisi, joka tässä trailerissa soi, ei ole sama biisi, joka soi itse pelissä. Mutta totta kai, tähän yhdistyy se ilo, kun näki uuden tulevan Fallout 76 trailerin. Mutta se biisi toimi myös fiiliksen nostattajana, kun mä tätä betaa pelasin. Siinä kappaleessa on jotain... Se vaan kuvastaa niin hyvin sitä maailmaa, missä nyt ollaan. Ja kun se kertosäke lähtee soimaan, niin se nostaa fiiliksen nextille levelille. Se on hyvin minimalistinen kappale kuitenkin, mutta se tarjoaa tosi paljon fiilistä. Ja sen takia mä uskallan nostaa se jotain betan perusteella top 5 listalle. Koska mä en usko, että se tulee kulumaan tämän kappaleen voima, vaikka se tulee kulumaan monta kertaa radiosta, kun pelaa Fallout 76. Siellä 4 löytyy Ain't That A Kick In The Head esitteen Dean Martin pelistä Fallout New Vegas. Tämä kyseinen kappale on täydellinen kuvaus mun mielestä New Vegasista. Se vie saman tien sillä musiikillaan sellaiseen Las Vegasin kultakauteen. Ja samalla se vie suoraan tietää, minkälaisia ihmisiä siellä on voinut olla, kun on gangsterit pyörittänyt Las Vegasia, ja kuin myös New Vegasia pyörittävät tässä pelissä. Se vaan luo sen hyvän Las kautta New Vegas -tunnelman, ja kun sen kappaleen kuulee, ja kun sitä kuuntelee, niin muistaa ne hetket, kun pelissä pääsi ensi kertaa sinne New Vegasin stripille, joka oli kieltämättä aika ankeen näköinen, mutta ehkä PC:llä modeen kautta se on vähän eläväisempi. Mutta se oli silti hieno hetki, kun pääsi katsomaan, että mikä on tämä taianomainen New Vegasin päästrippi. Siellä 3, The End of the World, esittäjänä Skeeter Davis pelistä Fallout 4. Tämä on erittäin tunnelmallinen hentokappale, jonka Skeeter Davis esittää, joka oikeasti kappale kertoo siitä, miten tytön maailma romuttuu, kun rakas poika on jättänyt, mutta kun se Fallout 4 soi, niin se voi yhdistää tapahtumiin, kun lapsi on viety. Ja muutenkin totta kai tämä maailman loppu sanoituksessa sopii Fallout-peliin erittäin hyvin. Mutta ennen kaikkea tämä The End of the World on kappale, joka toimii itsenäisenä kappaleena loistavasti, ja etenkin tämä versio on semmoinen, että mä oon kuunnellut lukuisia kertoja pelin ennen peliä ja pelin pelaamisen jälkeenkin, mutta se, minkä se on tullut lisään, että kun kuuntelee nykyään The End of the World-kappaletta, niin se vie myös muistot Fallout 4. Senkin kanssa tuli koettua hyviä hetkiä, vaikka mä oon aika hyvin unohtanut, mitä muuta se peli antokaa. Kärkipäässä ollaan jo, ja on jäljellä nämä 2 top 5 sisälle mahtuvaa kappaletta. Siellä 2 mä nostin Guy Mitchellin kappaleen Heartaches by the Number pelistä Fallout New Vegas. Hieman ehkä vieraampi kappale monelle, mutta tässä jälleen kerran yhdistyy miellyttävä kappale siihen, ja myös se, joka täydentää Fallout New Vegasin tunnelmaa. Tämä on hyvin cowboy-henkinen, pirteä rallatus siitä, miten paljon ongelmia voikaan miehellä olla. Ja niin näitä ongelmia oli kuririlla New Vegasissa. Mutta tämä on jälleen kerran kappale, joka toimii myös itsenäisenä lauluna omin jalkoinensa oikein hyvin. Mutta kuten myös Keith Davisin End of the World-kappaleen kanssa, kun sen kuulee nykyään, niin muistot kääntyy saman tien Mohaveen.
ja sen Wastelandiin, kun cowboyn kannukset sanoi jingle, jingle, jingle ja kuljettiin uutta seikkailua kohti. Siellä yksi, mun kaikkien aikojen lempikappale, joka on esitynyt Fallout-peleissä, se on Fallout 3 pelistä. I don't want to set the world on fire. Ja esittäjänä The Ink Spots. Tämä on oikeastaan itsestäänselvä valinta mulle. Tähän kappaleeseen yhdistyy kaikki se rakkaus, mitä mulla on Fallout 3 peliä kohtaan. Pelihän alkaa sillä, että putkiradio lähtee sykkimään ja syttymään. Ja sitten lähtee tämä kyseinen kappale soimaan. Ja siitä alkoi matka ja rakkaussuhde, joka ei ole löyhtynyt edes Fallout 76 myötä yhtään minnekään. Tämä kappale aloitti siis pitkän suhteen, joka toivottavasti kukkii vielä monta kymmentä vuotta. Ja muitakin niin kuin Inkspotsin kappaleita, ja niitä on ollut lukuisia Fallout-peleissä. On ollut Maybeä ja on ollut just niitä, että niin It's All Over But The Crying. Ja ne on kaikki helvetin hyviä kappaleita. Ja ne kaikki vie saman tien Fallout-tunnelmaan. Inkspotsi ja Fallout on tappamaton. Ei! Inkspotsi ja Fallout on lyömätön yhdistelmä, ja ne on liitetty pyhässä pelikirkossa yhteen ikuiseksi ajoiksi. Ja oikeasti laittakaa Spotifysta soimaan niin kuin Inkspotsia, niin saman tien tulee fiilis pelata Fallout-pelejä. Ne on vaan niin kuin hienoja, ja ne toimii myös erillään, koska ne vie sellaiseen aikakauteen, jota ei ole enää olemassa. Se on hyvä aikakapseli musiikkimaailmaan, jota ei ole enää olemassa, ja mä itse tykkään sitä musiikkityylistä todella paljon myös ihan itsenäisestikin. Se siitä, mitkä on sun lempi Fallout-biisin, mitä on kuultu peleissä, kertokaa se mulle kommenteissa. Olette jo Game Expoilla, näittekö mua, ja jos halasin, niin oliko se yhtä ihanaa kuin mä kuvittelen sen olevan. Odotatko Fallout 76, betaan voit vielä osallistua, ja eiköhän se ole siinä. Palataan ensi viikolla. Minä rakastan teitä. Moikka.